tälle osalle väestöä. Hevostyönäytös meneillään tuolla alueen reunassa. Yleistymisestä huppimatta on se, että henkilöautoja on. Merkit olivat täysin temessä. Valmistumisen aikoina. Älä vielä. Mä otan nyt 10 sekuntia. Mistä saa kahden? Kellosta. Turvallista matkaa. Hyvin poikkeuksellinen autotyyppi. Koulupoikana kesätöissä tievaltiolla, niin tuossa kerrottiin vähän silläkin, mikä sitten kylän läpi vaan sitten ihan pieni, missä mainitaan, että vuonna 62 todellinen sportti on rauhallinen perheauto Englannista, Voxaa eksy. Tämä on ihan ainoa Suomessa. Kuulla ja 30-luvun alussa umpikorin henkilöautot alkoivat. Kyllähän se umpiauto. Tästä ei kyllä ihan. 50-luvun. Hermostunutta odottelua sitten Trompettiteatterin esitys. Pikku kuori oli siellä. Te korviketta saat keitettyä. No, ei tässä korvikkeen juonista ole tietoakaan, eikä varsinaisesti ruokailusta. Mitä saa odotella? On saatu monta päivää odottaa, että huolto pelaisi tänne. Ja kohta ei enää housut pysy ylhäällä. Myöhön ei saa enempää reikiä kohta tehtyä. Niin. Näillä pitkään pärjätä. Tämä pintanarvo ei tämä paha. Voitais vähän isontaa, niin näyttää sitten. Niin, kato, minä tien puukolla tänne reiä ja tänne toisen niin luoti mennyt läpi. Niin kato, tehdään susta oikein sotasankari. Tytötkin tykkää, kun menet kotiin. Alpeen. Tämä pikkusen pelasti. Sofia sanoo nimekseen. Katohan likka. Otti oikein veri näytteen brystä. Oo, kyllä. Oikein nuija sota. Lähettivät sanomaan, että täydennykset on saapuneet. Vai sen, mitä jäi väijytyksestä jäljelle? Hei, me saatiin tiedustelija. Pajille lomattiin ja saa juhannus tulossa. Pojat pääsee loppuun. Parhanoppi, ovat löytäneet. Nähtiin isän joukkoineen eilen illalla. Ryssäs oli päässyt vähän yhdessä. Ruholle kävi vähän huono. Tässä on Ruholta kirje.
Tuho ei sen etsi. Kyllä se siitä ei. Luonto kaikkensa. Sota vaatii uhri. Koko ajan kasvu. Minä en ole kelleen kertonut. Me nähtiin muutaman kuukausi sitten Juhan kanssa. Se kans tullut isä! Sota on ohi! Sota on ohi! Sota on ohi!
mitään niin. Lähtee Bolt. Tässä alueella. Kaikki tietää mitä. Ja noita erikoiskokeita. Historiallis-poliittinen ja kolmoselle annetaan lähtölupa ihan näinä aikoina. Professori Porsche, joka nyt
yleisimmin muistetaan kansanauton eli Volkswagenin idean toteutettiin sitten Alkaier tehtaalla. Alkaier oli kokenut työkaluvalmistaja firma. Maatiloilla Fergusonia taisi olla pikkusen enemmän kuin Ford. Tsekkiläinen traktori, joka 50-luvun. Nyt! Kuuluko tämäkin? Joo, Ruoman kaikki. Ja se otit sen. Joo, ei saa. Jaha. Mitä ihmettä? Nää on ihan sekaisin. Eihän ne on laitettu onkin. Nää on sekaisin. Mitä? Hermosen Pentti on viimeinen. Kiitoksia. Tänne kärryluokse. Siellä on viimeinen. Kaikki parilliset nyt, mikä kuuluu toisiin. Aika alkaa nyt. No niin. Se oli ihan oikein. Sirpalla on kengän naava taulukko. Ja onks nääkin pari? Ei. Ne ei ole. Elikkä 1, 2, 3, 4 pistettä. Puhelin olisi oikeasti kuulunut tähän ja tää oli ylimääräinen tapa. Mikäs tää tämmönen? Se on selfie-keppi. Mitä? Ei tiedä. Tähän laitetaan, puhelin. Älä. Tästä voi ottaa, kato kuvan itsestään. Älä penttiä. Ei mitään, mä lähden seuraavalle. Joo, lähde seuraavalle. Tuolla on tuolla kärryn luona. Sitä, niin eikö se vaan hokkee koko ajan, niekkuni vaan. No mie siltä opin kuule sitä vahtimieltä kimppäriä. Annahan siihen, kun mie opetan silleen semmoisen suomen kielen pikakurssi. Siinä oli kato nuotion perässä, että otin sitä hiilen. Meni se ottaa ja 50. Ja keskelle mustan piste. Sitten mie katsoin sitä silmiä ja otin tappaja ilmi. Otin 10 askelta tuokse. Lähtäsin. Tarkka. Ei liikkuva taakse. Otin varmistimen pois. Ja vähän liikkasin, että löysin ja sorkella härmiin. Ja rupes kuule palopettaa Suomeen, ettei sitä selvää saanut. Se kertoi kaikki, mitä kysyt. Ja se räklätti sitä koko ajan ja mie silmikulmasta huomioon. Mieta. Se vaan räklättää sitä perkele. Tuo mie tapa. Siinä oli vähän vaativa matka apua, niin mie vähän tähtäin. Tähtäsi ja PAH! Sehän putos perkulle ryssä siihen polon. Säikähti niin paljon. Mutta kuusen latvasta tippui mehtokin.
Kato vielä silmäkulmasta huomasin, kun se siellä liitelee sinne ja minä ammuin. Ja saatiin kuule särvitä mäkkärin päälle. Me nähtiin Juhon kanssa muutama kuukausi sitten. Juostaan mun isä. Miten minä isättömän lapsen kasvatan? En sinä yksin jää eikä pikku, niin kyllä me huolehditaan, koko kylä huolehtii sinusta. Kato Juho, ei se oma ovea ole. Kato ne tuo täydellä. Vanki karatu! Sulta on ohi! Vuosmallia 5-4. Rajo. Se voi olla, että se enää täällä.